märässä edelleen. On näitä syksyn murheita, mutta on nyt kevätyskä. Tai nuha. Vesan kanssa Fredalla. Tää on näitä suosituimpia Helsingin katuja. Yksisuuntainen, autot kulkevat yhteen suuntaan ja fradikat kahteen suuntaan, siis ratikat. Ja tuli mieleen, kun nyt on pyhä päivä. Elikkä ei se ole pakko ihmisen aina kirkkoon mennä, koska se ei pelasta välttämättä. Tiedättekö, kuka pelastaa? Koska kirkko voi palaa ja pappi kuolla. Vain Jeesus pelastaa. Ja luottakaamme häneen, koska me olemme niin tässä yhteiskunnassa, en sano ulkomaan kieltä, mutta suomen kieltä turhautuneita. Koska USA:ssakin ne ovat hädissään. 2007, kun katsoin sitä, mitä Suomen täytyisi tietää uudesta maailmanjärjestyksestä, ne ovat hädissään, että tulee USA:n unioni, Pohjois-Amerikan unioni, mutta ne yrittävät sitä myös Aasiassa, Afrikassa ja Etelä-Amerikassa, että ei tässä paljon pystytä olemaan. Mielenosoitukset ei paljon auta, etenkään Israelia vastaan, ei auta varsinkaan, koska Israel on hyvin taitava, viisain kansa maailmassa, siinä mielessä eniten Nobelin palkintoja, taitava sotimaan, eikä se tapa kuin tarvittavat ihmiset. Ja Hamashan tappaa tarpeettomat ihmiset kaikki, ja mielellämme vääräuskoset sitten, kun kaikki muut tapettu, toiset muut ovat navetassa vielä, mutta laitumille ne päätyvät pääsemään. Mutta minusta oli kiva, kun sanoin Vesa, kun tavattiin aamusella, niin se ehdottomasti ehkä on parempi sana, toivottavasti. Eli ei sanota suomalaisten uskon tietenkin varmasti, että näitä sanoja varmasti tietysti vaan todennäköisesti. Ja mitä ne suomalaiset hokee? Ai niin, tähän väliin voisi sanoa muuten tämän, mitä mun äiti sanoi. Kun Kaikorte syntyi valtakunnan kalsteri varmaan 40-luvun loppupuolella tai niillä vaihein, niin Paasikivet kysyi, että mikä pojan nimeksi tuli, niin Paasikivet, vanhemmat vastasivat, että Kaituli. No mitä, ettekö te tiedä, meillä on sentään varma Paasikivi, mutta mehän ei olla varmoja mistään. Meillä on nämä ehkä-sanat voimassa ja pidetympiä mitä on. Mutta se on kiva, että nyt ei ole enää paljon lunta kadulla, tuskin ollenkaan. Mutta ne ei uskalla vieläkään ottaa näitä nastoja pois, nämä ihmiset, koska ne ajattelee jotain semmoista, että jos ei viitsitäkään. Se on se suurin syy. Se on hirveä voima ruveta vaihtamaan auton renkaita. Sillä ei ole väliä, tuhoutuuko kadut vai ei. Mutta kaikkea hyvää, niin ja siitäkin tuli mieleen se, että Helsingin kadut, ne pysäytetään siinä mielessä, että autoja ei tulisi keskustaan, koska se halutaan tehdä autoista vapaaksi. Ruudenperin kadulla on pieni pätkä tehty, iso leveä toista metriä pyörätie molemmin puolin. Ja otettu autotie pois, autokaista pois. Eli ratikkakin mahtui just mene keskeltä, että tässä ei ole sitä sanaa, mitä ihmiset pelkää sanoa.
liittoa, salaliittoa, vaan kaikki johtavat sinne sylttytehtaalle. Jos ei kukaan tiedä, mikä on sylttytehdas, niin kannattaa lukea tietokoneelta maailman yhdentymisestä. Mä sanoisin vielä kerran, uusi maailmanjärjestys linkkeineen. Olette paljon viisaampia kuin nyt kuvittelette olevannekaan. Mut kiitos, että sain puhutella teitä Vesan, rakkaan Vesani kanssa. Ja meillä on niin paljon rakkaita ihmisiä tässä maailmassa, että rukolkaa meidän puolestaan. Ei meillä itsellä niin väliä ole. Delaammeko heti vai kuolemmeko myöhemmin, mutta rukoilkaa me läheistemme puolesta ja ajatelkaamme heitä, niin meidän voi käydä paremmin kuin hyvin. Voi käydä erinomaisesti. Kiitos, rakas ystävä. Kiitos.